kannalta. Onko siellä tuulista? Oh, my God.
Päivänä tässä Teng Tools Rallisprintissä Juha Vinni, Joensuun urheiluautoilija ja Mitsubishi Lancer Evo 6. Kakkonen nelivetoluokassa Tapani Hulkkonen, Kuopion urheiluautoilija ja Mitsubishi Lancer Evo. Ja nelivetoisten kolmonen, Kati Vinni, Joensuun urheiluautoilija, Mitsubishi Lancer Evo 6. No niin, nelivetoisten kolme parasta, Juha Vinni, Tapani Hulkkonen, Kati Vinni ja heillekin raikuvat aplodit, kiitoksia.